Shalom, hyvä kuulija, ja tervetuloa Karmelvartin pariin. Minun nimeni on Risto Auvinen ja toimin Karmel-yhdistyksen puheenjohtajana. Olet varmaan nähnyt kuvan Daavidin tähdestä, jonka sisällä on risti. Tuo samainen kuva on myös Karmel-yhdistyksen tunnus. Tunnuksen historia vie meidät 1930-luvulle, jolloin Abraham Poljak aloitti toimintansa modernin messiaanisen juutalaisuuden pioneerina. Poljak oli paennut jo 5-vuotiaana äitinsä kanssa Venäjän juutalaisvainoja Odessasta Saksaan. Abraham Poljak oli myös Karmel-yhdistyksen historiassa merkittävä persoona. Hän perusti 1950-luvulla Saksaan Möttlingeniin yhteisön, jolla oli hyvin juhlallinen nimi, juutalaiskristillinen veljesliitto. Tuon veljesliiton tunnuksena oli tuo mainittu logo. Sittemmin siitä tuli myös Skandinaavisen Karmelinstituutin ja Suomen Karmel-yhdistyksen tunnus. Poljakille tuo tunnus tarkoitti kahta asiaa. Yhtäältä Jeesuksen ristiä ei voida erottaa juutalaisuudesta. Messiaan salaisuus avautuu meille osana Israelille annettuja ikiaikaisia lupauksia. Toisaalta tunnus liittyi vastaperustettuun Israelin valtioon. Jeesukseen uskoville juutalaisille tulee olla kotipaikka Israelin valtiossa osana laajempaa juutalaisyhteisöä, sen elävänä jäsenenä. Tiedämme, että Poljakin idealistiset ajatukset eivät ole toteutuneet ilman kitkaa israelilaisessa yhteiskunnassa, mutta se ei tarkoita, että ne eivät olisi edelleenkin kannatettavia. Mark Kintzer on yksi mielenkiintoisimmista aikamme messiaanisista juutalaisista, joka on pyrkinyt tarkastelemaan kristittyjen, messiaanisten juutalaisten ja laajemman juutalaisyhteisön suhdetta tavalla, joka tuo mieleen Abraham Poljakin kantavat ajatukset. Kintzer puhuu voimakkaasti holokaustin jälkeisestä raamattuteologiasta ja siinä tapahtuneesta käänteestä. Huolimatta vuosituhansien ajan juutalaisiin kohdistuneesta paineesta, juutalaiset eivät ole kääntyneet kristityiksi, eivätkä he ole vainoista ja joukkotuhonnasta huolimatta kadonneet maailmasta. Sen sijaan he ovat palanneet omaan maahansa ja heillä on nyt oma valtio, Israel. Muuttuneen tilanteen ymmärsi yksi sodan jälkeisen protestanttisen maailman merkittävimmistä raamattuteologeista Karl Barth, joka totesi lyhyesti 1967 6 päivän sodan jälkeisissä tunnelmissa: Jumala pitää lupauksensa, voimme lukea sen sanomalehdestä. Holokaustin jälkeisessä raamattuteologiassa kirkollisen korvausteologian perusteet alkoivat luhistua. Tämä näkyi myös akateemisessa raamatun tutkimuksessa, jossa Jeesuksen juutalaisuus korostui uudella tavalla. Antisemitismin tavoin korvausteologia on löytänyt valitettavasti aina uusia muotoja. Joskus sen nimi vain muutetaan vaikkapa täyttymyksen teologiaksi, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että Kristuksen kautta Israelille vahvistetut lupaukset mitätöidään, tai ne tulkitaan niin radikaalisti uudelleen, ettei Israelille jää kuin korkeintaan muinaismuiston asema, jos sitäkään. Yhtenä korvausteologian muotona on niin sanottu palestiinalainen korvausteologia. Toisin kuin perinteisessä korvausteologiassa, jossa kristillinen kirkko tulee Israelin sijaan, palestiinalaisessa korvausteologiassa Israelin korvaa kuvitteellinen Palestiinan kansa. Tämän mukaan Jumalan lupaukset Israelille kuuluvat palestiinalaisille, jotka ovat luvatun maan legitiimit perilliset. Nykyinen Israelin valtio samaistetaan miehittäjään, muinaiseen Roomaan, ja Jeesus nähdään palestiinalaisena vapaustaistelijana. Vaikka tällainen historian ylösalaisin kääntänyt palestiinalainen korvausteologia
on saanut yhä enemmän ymmärrystä osakseen, varsinkin luterilaisessa kirkossa, meille tutumpaa on yhä se perinteinen korvausteologia, jossa Israel on menettänyt asemansa Jumalan valittuna kansana ja sijaan on tullut kristillinen kirkko. Tarkastelen seuraavaksi yhtä tämän tulkinnan puolesta esitettyä kohtaa Paavalin galatalaiskirjeessä, luvussa 6, jakeissa 15-16. Sillä ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus, vaan uusi luomus. Ja kaikille, jotka tämän säännön mukaan vaeltavat, kaikille heille rauha ja laupeus, ja Jumalan Israelille. Korvausteologisessa tulkinnassa ajatellaan, että Paavali tarkoittaa Jumalan Israelilla universaalia Kristuksen ruumista, kirkkoa, jonka osa Galatian seurakunta myös oli. Tässä todellisuudessa ympärileikkauksella ei ole enää merkitystä kenellekään, ei edes juutalaisille. Usein uusi luomus nähdään viittauksena Efesolaiskirjeen 2. luvun kuvaukseen uudesta ihmisestä, jossa vihollisuus juutalaisten ja kristittyjen välillä on poistunut. Jotta pysyisimme tulkinnassamme selvillä vesillä, on ensinnäkin ymmärrettävä, että Paavali osoittaa sanansa Galatian kristityille, joita jotkut juutalaiset Jeesuksen seuraajat painostivat ympärileikkaukseen. Paavali ei siis lähtökohtaisesti ota kantaa tai mitätöi ympärileikkauksen merkitystä juutalaisille Jumalan kanssa solmiton liiton ulkonaisena merkkinä, vaan että kristittyjen ei tule ympärileikata itseään. Tärkeintä on, että kristitystä on tullut uusi luomus, tai että hän noudattaa Herran käskyjä, kuten Paavali toisaalla toteaa. Meidän on helpompi ymmärtää Paavalia, kun tarkastelemme toista kohtaa, jossa Paavali hyödyntää samaa rabbiinista esitystapaa kuin tuossa edellä mainitussa kohdassa. Korinttilaiskirjeessä Paavali vertaa omaa ja Apolloksen työtä evankeliumin palveluksessa seuraavalla tavalla. Ei Paavali ole mitään, eikä Apollos, vaan Pyhä Henki, joka saa kaiken aikaan. Tuskinpa Paavalin tarkoitus oli tässäkään mitätöidä omaa tai Apolloksen työtä, vaan hän vertaa sitä johonkin merkittävämpään, jonka osana heidän molempien työ saa täyttymyksen. Mikä on sitten tuo Jumalan Israel, jonka Paavali erityisesti mainitsee? On huomattava, että galatalaiskirjeen kohdassa on pieni sana ja, joka erottaa Paavalin toivotuksessa kaksi kohdetta. Yhtäältä ne, jotka vaeltavat tämän ohjeen mukaisesti, siis Galatian kristityt, ja Jumalan Israel. Rauha ja laupeus kaikille, jotka tämän ohjeen mukaan vaeltavat, ja Jumalan Israelille. Jumalan Israel on siten jotain muuta kuin Galatian kristillinen seurakunta, jolle Paavali ohjeensa osoitti. Uuden testamentin todistuksen valossa on ilmeistä, että Jumalan Israelilla Paavali tarkoitti Jerusalemin alkuseurakuntaa ja diasporassa asuvia juutalaisia Jeesuksen seuraajia. Jumalan Israelin hallinnollisen keskuksen muodosti Jeesuksen asettama 12 apostolin neuvosto edustaen Israelin 12 sukukuntaa. Jumalan Israel oli saanut hengen ensihedelmän ennakoiden koko Israelin tulevaa lunastusta ja evankeliumin leviämistä myös muiden kansojen keskuuteen. Paavali haluaa toivottaa erityisesti rauhaa ja laupeutta Jumalan Israelille, sillä sen merkitys pakanakristillisten seurakuntien kannalta oli keskeinen. Ensinnäkin Jerusalemin alkuseurakunta tunnusti Paavalin pakanamission kautta syntyneiden seurakuntien kuuluvan samaan laajennettuun Jumalan perheväkeen. Heistä oli nyt tullut pyhien kansalaisia. Toiseksi Jumalan Israelilla oli Pyhän Hengen johdattamana valta määrittää sitovia lain noudattamiseen liittyviä ohjeita
jotka koskivat pakanakristillisiä seurakuntia. Galatiaan tulleet valheveljet eivät noudattaneet Jerusalemin neuvoston ohjeita vaatiessaan kristittyjen ympärileikkausta. Kolmanneksi, Jumalan Israel ei ollut muusta juutalaisväestöstä koko Israelista erottautunut yhteisö, vaan alkuseurakunta eli Tooran ja temppelipalveluksen varassa todeksi uskoaan Jeesukseen Israelin Messiaana, ollen kaiken kansan suosiossa. Apostolinen seurakunta, Jumalan Israel, katosi historian näyttämöltä vuoden 135 Bar Kokhba-kapinan kaoottisten vuosien jälkimainingeissa. Jeesukseen uskovat juutalaiset eivät voineet asettua kannattamaan johtavien rappien tunnustamaa väärää Messiasta. Sen tähden he tulivat vainotuiksi ja eristetyiksi muusta juutalaisyhteisöstä. Bar Kokhba-kapinan jälkeen Jerusalemin alkuseurakunnan johtoon nousi ensimmäistä kertaa ei-juutalainen piispa. Samalla kristillinen kirkko alkoi pitää itseään Jumalan Israelina, vääristäen apostolien aikana vallinneen järjestyksen. Lukiessamme Paavalin kirjeitä tai ylipäänsä Uuden testamentin tekstejä, meidän on tärkeää ymmärtää se historiallinen kokonaistilanne, jossa ne syntyivät. Tulkitessamme Paavalin kirjeitä vääristyneen kirkkohistoriallisen kehityksen valossa menetämme niiden autenttisen luonteen ja tulemme lukeneeksi kirjeiden sisään jotain sellaista, mitä siellä ei ole, kuten vaikkapa villit teoriat universaalista kirkosta Jumalan Israelina tai kristityistä Israelin kadonneina heimoina. Apostolisen seurakunnan Jumalan Israelin todistus on säilynyt meille Uuden testamentin apostolisissa kirjoituksissa. Onhan sille annettu lupaus, jonka mukaan edes Tuonelan portit eivät sitä voita. Tämä todistus auttaa meitä hahmottamaan Israelin lunastuksen salaisuutta varsinkin nyt, kun Jumalan omaisuuskansa on palannut omaan maahansa. Israelin kansan keskellä elävät messiaaniset juutalaiset, pyhä jäännös, on todistus siitä, että Jumala vie päätökseen kansansa pelastussuunnitelman. Efesolaiskirjeessä Paavali toteaa, että Kristus on poistanut meidän ja Israelin väliltä vihollisuuden muurin. Kyse ei ole vain siitä, että Jeesukseen uskovat juutalaiset hyväksyvät meidät veljiksi ja sisariksi, vaan heidän kauttaan olemme oppineet rakastamaan ja siunaamaan koko Israelia, siis Jumalan kansaa sellaisena kuin se kulloisessakin historian tilanteessa on löydettävissä. Tämän ymmärtäminen edellyttää meiltä kristityiltä mielen ja asenteen muutosta. Meidän tulee irrottautua sellaisista perinteistä ja uskomuksista, jotka ovat vuosisatojen ajan rakentaneet uudelleen vihollisuuden muuria, jonka Kristus on väliltämme purkanut. Mitä enemmän kirkko on vuosisatojen ajan omaksunut pakanallisia vaikutteita, sitä vihamielisemmäksi se on tullut Israelia kohtaan, ja efesolaiskirjeen toivorikas näky on häipynyt lähes tavoittamattomiin. Mitä kiivaammin kristilliset kirkot ovat kiivailleet anastaakseen itselleen Jumalan Israelin nimen, sitä väkivaltaisemmaksi se on tullut Jumalan omaisuus kansaa kohtaan. Me emme ole vielä perillä, vaikka olemme saaneet hengen esikoislahjan. Sen varassa odotamme aikaa, jolloin saamme tulla Sioniin ja yhdessä Israelin kanssa ylistää Jumalaa hänen hyvistä teoistaan. Hengen antama näkökyky voi antaa meille ymmärryksen käsittää jo nyt kaiken leveyden, pituuden ja korkeuden ja syvyyden, kuten Paavali asian ilmaisee, ja Kristuksen rakkauden, joka ylittää kaiken tiedon. Karmel-yhdistys tekee työtä rakentaen siltaa apostolisen todistuksen varassa koko Israeliin, jonka lunastus on jo aivan lähellä.
Kiitos, että olit mukana kuulemassa Karmelvarttia. Armo ja rauha lisääntyköön sinulle vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Ensi kertaan, shalom.